70-luvun puolessa välissä nosti erikoinen nuorisoliike päätään Rovaniemellä. Osallisia oli useita kymmeniä, joidenkin arvioiden mukaan jopa 100. Yhdistävänä tekijänä heillä oli moottoripyörät, Honda Dax ST70. Ensin yritin mopoa. Ja mopokauppa meni ohi, kauppias meni mopon pois. En saanut sitä ostettua. Alkoi ottaa päähän hirveesti. Sitä tullut ihmetellä odottaa. Sitten näin kaverilla tämmösiä. Että helvetti, minä kans tämmösiä. Pääsin sitten töihin vielä postille, lehenkantoon. Tällä on hyvä eka lehti. Siitä se lähti liikkeelle. Ensimmäinen pyörä, 2400 markkaa. Siellä kun ajeli, muilla pohjilla oli näitä vanhemmilla jätkillä, niillä oli 7-pokki Hondaa, 3-pokki Hondaa, 500 Hondaa. Tämmöisellä pikku pärällä pystyi menemään sen sekaan. Erikoiseksi kaiken tämän tekee se, että Daxeja ei myyty muualla Suomessa kuin muutamia kappaleita. Nyt tämä hullutus on tulossa uudelleen ja tällä kertaa järjestäytyneenä. Vanhat ja uudet harrastajat ovat laittaneet pystyyn kerhon Daxi Drivers. Olisiko mahdollista sinun mielestä saada tämmöinen Daxi-buumi syntymään vielä? Kyllä. Kaikki, jotka joskus saanut, niin on innossa, että mistä saisi uuden tämmöisen. No kyllähän niitä kovasti yritetään, että meikäläisilläkin näitä enemmän kuin omiksi tarpeeksi on. Että se, no puolenkymmentä on semmoista, kellä nyt on ajokunnossa ensi kesänä, ja sitten varmaan lähemmäs kymmenkunta tulee olemaan. Jos ei nyt ensi kesänä, mutta seuraavana kesänä viimeistä. Vaikka Daxi on pieni ja melko tehoton, on se silti moottoripyörä. Näin ollen sen ajaminen vaatii ajokortin. Se keuli kakkosella, kulkee 100. Joo. Tämä on ainakin tämmöinen isompi unelma. Joo. Mutta tässä on, tää on kuitenkin rekisterissä, niin onko tämä niinku, tää on niinku 70-vuotiaana Hondana vai? On. Joo. Tämä on kevyt moottoripyörä, niin sitä voi virittää. Nimenomaan. Joo. Tämä pärähtääkin kyllä. Ekaali. Tämä on huippu. Mä tuntee itsensä taas 16-vuotiaaksi. Kemijärvelle kahville ja ulkomailla käytiin Haaparannalle ja nakkarilla. Sitten joskus hinattiin takaisin. Oliko, minkä verran porukkaa sitten letkässä ajoi parhaimmillaan? Kyllä niitä varmaan 4-50 parhaimmillaan on letkassa. Mutta yleisesti ottaen kun 2-30 oli ihan normaali letkaan. Hyväkuntoiset Daxit ovat todella harvinaisia ja kalliita. Kysyntää on reilusti enemmän kuin tarjontaa. Tämä Daxi-tyhjiö saattaa kuitenkin täyttyä tulevaisuudessa. Daxeja valmistetaan lisenssillä Kiinassa nimellä Yincheng ja ainakin Belgiassa on tämä uusio Daxi hyväksytty jopa tieliikenteisiinkin. Se tuleeko tästä enää uutta nuorisovillitystä, jää nähtäväksi. Kaikki jäsenet on tervetulleita, kyllä vaan on. Mutta ei taho enää löytyä hirveän hyvin Suomesta. No ei, ja sitten jos löytyy, niin ne on sitten niin älyttömän hintaisia. Älyttömän hintaisia, jos ne vähänkään hyvässä kunnossa ja kaikki osaat tällaisen, niin täällä on jo useampi 1000 euroa. Nyt pari kaveria on tuolta etelästä hommannut. Vapuuksi oli tarkoitus laittaa niitä ajokuntoja. Kontiorallin lähettä sitten. Niin, no sitä se Kari on suunnitellut. No. Tuossa vappuna kävisi kylän pinnassa pyöristymisessä. Take the world in a loving embrace. Buy all of your guns and what's in.
jotakin. Tää on hyvässä kunnossa. On, on. Tää on vieläkin sen kokoon, että tää niinku varmaan vois niinku varmaan päälle panna. Kesään mennä. Mene nyt kilpailua jengi. Tää on meidän klubi. Paljon joutuu tämmöstä niinku about. Jos on niinku edes kaikki osat tallella ja ajokuntainen suurin piirtein. No kyllä joku 1000 euroa niin voi saada, tai saakin varmaan. Joo, ties löytyykö yhdentyneestä Euroopasta lisää näitä? Kyllähän Saksassa on, no ainakin mitä mä oon kattonut, niin 50 kuntaa siellä löytyy yllättävän paljon. No kyllä ne sielläkin on, no 1000 euroa on hinta niillä sielläkin. Katso näitä mallia, mitä niitä on olemassa. Niitä on aivan älytön. Belgia, Tanska, Englanti, Saksa ja Norja ja kaiken maailman eksportti 1-2 Australia. Joo. Tää on hirveästi mallia. Suomi on tullut yksi ainut malli. Saksa 2. Joo. Ja tota niin ymmärsin, että silloin joskus kun tää oli tää buumi niinku kuumimmillaan Rovaniemellä, niin sulla itsellä vielä ollut sinua. No ei, kato kun mä oon itse syntynyt, tuo on minua vanhempi. Tai oikeastaan nämä kaksi on minua vanhempia, että mä oon kato itse 75 syntynyt. Osaatko yhtään sanoa, mikä aikuista ihmistä tämmöisessä pikkusessa moottoripyörässä kiinnostaa? No sitä ei kyllä järkisyillä varmaan voi perustella, en tiedä. Se nuoruudessa kokemus siitä, ja sitten kun sä ajattelet, että kun vedetään mopeediin, niin tuota, tässä on kuitenkin, se on niinku mopon raamit ja kohta pienempikin, mutta siinä on kuitenkin sinä sitä voimaa, että siinä on sitä voimantuntua. Pekka mopo, jos on 1,5 hevosvoimaa, niin panne jalan maahan, niin se ei jaksa lähteä mihinkään. Tässä on 6,5 hevosvoimaa vakiona. Pikku virityksellä 10 hevosvoimaa, niin se on semmoiseen mopon kokoiseen runkoon, niin se on aika tuhtintuntainen vehi. Se siinä varmaan on mikä vie. Kyllä, se mahtavaa olisiko näitä olisi. Olisi edes puolet siitä, mitä on ollut silloin. Silloin 76, 77.